siitäkö se johtuukin, että sanoissa on tavuja, että niissä kohden olisi vielä pieni mahdollisuus seisottaa. Jättää ehkä osa kokonaan lausumatta, tai vaihtaa vaikka lennosta toiseen. Vai onko kuitenkin niin, että kaikkien sanojen juuret ovat suutakin syvemmällä, ettei niitä enää mitenkään huulten porteilla pidätellä? Siitäkö se johtuukin? Siitäkö se johtuukin? Toisistakin sanoista tavallisia tai mahtailevista mukiin meneviä, eikä mallia vain hallitsematta kuohuisi yli. Siitäkö se johtuukin? Siitäkö se johtuukin? Sydämessä nuo viattomat kirjaimet päätyvät nälkäisten tavojen saaliiksi, ja äänen nopeudella ne lihovat lauseiksi, joiden painavaa vyöryä ei voi pysäyttää. Kiitos.